گرده هبویا ما اتفاقک وکرا بکرا ما انقیادک روم و عرب و عجم تمامی همیان جمرادک Yhtenäisyys vain meillä jos oisi. Rauha ja sovinto tulla voisi. Viel väen Persian, Turkin ja Arabian näen nöyrinä antavan kunnian. Eheä olisi niin usko kuin maamme. Viel viisautemme myös tieteeksi saamme. Viel kaikki nämä lauseet todeksi muuttuu. Saa lahjamme arvon, se tyynemmi puuttuu. Suomennos Velat Nehri, Katja Bloigu ja Majid Hakki. Emosin on kurdien kansallisepos Ahmadeh Khanin kirjoittama 1600-luvulla. Mem on miehen nimi ja Zin on nainen. Se on saanut vaikutteita rakkaustarinasta, joka on ollut kansankeskuudessa myös ennen Ahmadeh Khania. Mutta hän on muuttanut sen runomuotoon. Se, miksi se on merkittävä kurdien kannalta, tietenkin se, että se on kirjoitettu kurdiksi, se on kansallisepos, mutta se merkitys korostuu sitäkin enemmän siinä, että se nostattaa kansallistunnetta. Memosinissa Ahmadeh Khani on alkanut puhua siitä, että kurdit ovat erillinen kansa. Kurdeilla pitäisi olla oma maa, oma hallinto. Kurdien pitäisi hallita itse itseään. Memistä tulee tavallaan kurdikansa ja Zin on se Kurdistan, jota pitäisi niin kuin pelastaa. Tällä on niin kuin erittäin niin kuin suuri merkitys kurdien kielen ja kulttuurinkin näkökulmasta. Se on ensinnäkin säilynyt meidän päivin saakka. Toisaalta se on motivoinut monia muitakin kirjailijoita ja runoilijoita kirjoittamaan kurdiksi.